Scandinavian Weekend Radio. Lyhyillä aloilla tai keskialoilla täällä 16.02 kHz, niin sitä et tekisi raporttia kuuluvuudesta ja lähetä se osoitteella SKVR 99-34-801 Vyörä. Laita mukana 2 € edestä postimerkkiä vastauspostimaksuksi tai IRC-kuponki, joka on kansainvälinen vastauspostimaksukuponki. Piirissä hyvin tunnettu QSL-kortti on sinun. Tämän lähetyspäivän aikana voisi myös kontaktoida koko päivän ajan toimitusta ja meidän tekstiviestipuolen numeron 0400 999 559 559. Ja nyt uutena sitten on tullut tuonne TV-radiotusten nettisivuillemme Outboxin. Sieltä saadaan nopeasti viestit eetteriin. Tää voit muuten vaan kommentoida juontajan settäilyä. Ja sitten vastapakkeltiin minulle voi lähettää studioon studio@swradio.net. Kerrottakoon, että tuossa 10 ja 12 välillä kuullaan kuukausi sitten Tampereella pidetystä Radio 90. Seuraavaksi on nuori musiikkiyhtiö back again to my old place.